Kirjastolla on kaksi e-kirjapalvelua, suomenkielinen Ellips ja ruotsinkielinen Elib. Tarkastelemme tällä videolla Ellipsiä. Aloita osoitteesta kirjasto.vaasa.fi ja valitse oikean reunan palkista kohta e-kirjat. Etusivulla olevat kirjat ovat oletusasetuksellisesti aina uusimpia e-kirjoja. Kaikki harmaana olevat ovat lainassa. Voit halutessasi klikata kohtaan Näytä vain lainattavissa olevat, jolloin jo lainatut kirjat poistuvat näkymästä ja näet ne kirjat, jotka voit lainata. Voit etsiä luettavaa hakusanojen avulla tai valita kirjan jostakin haluamastasi kategoriasta. Kun haluat lainata kirjan, klikkaa ensin sen nimeä ja valitse kuinka pitkäksi ajaksi haluat kirjan lainata. Voit lukea kirjaa selaimessa tai laidata sen koneelle luettavaksi. Voit ladata kirjan myös lukulaitteeseen tai tabletille, mutta siinä tapauksessa tutustu Ellipsin ohjeisiin sen suhteen, minkälaisia ohjelmia tarvitset laitteellesi. Kun olet valinnut sen, luetko kirjaa selaimessa vai lataatko kirjan laitteellesi, sivusto pyytää sinua kirjautumaan sisään palveluun. Kirjaudu palveluun kirjastokortin numeron ja PIN-koodin avulla. Kirja voi olla vain yhdellä henkilöllä kerrallaan lainassa. Jos luet kirjan nopeasti, voit palauttaa sen ennen kuin laina-aika umpeutuu.